näin käynnistyy Haattalk. Kanssani studiossa on Leif Jummela ja mustaa gospelia tarjoilee Charles de Plick. Tervetuloa Haattalk-ohjelmaan, Leif Jummela. Kerro lyhyesti, kuka olet. Kiitos. Olen Uusi Tie-nimisen kristillisen viikkolehden päätoimittaja ja muuten toimin Raamatun opettajana ja sitten mulla on semmoinen Raamattua käsittelevä TV-ohjelma kuin Cafe Raamattu. Ja tässä kanavalla muuten tehdään sellaista Raamatun punaista lanka-ohjelmaa, jossa käydään koko Raamattu läpi, että miten Jeesus on Raamatun keskus. Aivan. No tämä riittänee, koska meillä on haasteellinen aihe, jonka nimi on soukkaaminen, eli likoaminen. Seurakunnassa leviää täällä Suomessakin yhä enemmän ja enemmän likoaminen. Ihmiset tulevat kokoukseen jopa tyyny mukanaan maatakseen lattialla ja liotakseen pyhässä hengessä. Jotkut ilmaisevat asian niin, että he marinoituvat pyhässä hengessä. Vähän niin kuin kurkku marinoituisi suola vedessä, niin ihminen marinoituu pyhässä hengessä. Ja eräs ihminen kuvasi sitten tätä likoamista näin. Hengen tullessa pyörin edestakaisin huonetta pitkälläni ja makasin lattialla. Muut sanoivat, Jumala siivoaa minulla lattiaa. Mun jalat potki polkupyörällä ja nousi täysin ylös kattoa kohti, kun makasin maassa silmät kiinni. Jumala teki mut naurunalaiseksi. Hän halusi tehdä naurunalaiseksi. Jos mä annan luvan, hän vie mut seuraavalle luokalle. Jos antaudun, pääsen seuraavalle luokalle. Jos en antaudu, jään tälle tasolle. Ja tähän sitten lainaus päättyy. Mitä mieltä olet, Leif? Saako pyhä henki ihmisen jalat polkemaan polkupyörällä kohti kattoa, siis kokoustilanteessa? Tekeekö Jumala ihmisen naurunalaiseksi ja viekö pyhä henki ihmisen niin sanotusti toiselle luokalle, jos hän vain antaa siihen luvan? Kaikkein tärkein asia mielestäni ymmärtää tässä on se, että jos pyhän hengen persona ja työ erotetaan Raamatun sanasta, Jumalan sanasta, ja siitä, mitä Raamattu opettaa, niin tämä erottaminen on kaikkien mahdollisten harhojen ja eksymysten äiti. Jos me alamme niin kuin nimittämään pyhän hengen työksi jotain sellaista, mistä Raamattu ei puhu eikä sano, että se on pyhän hengen työtä, niin me eksymme täydelliseen pimeyteen näissä asioissa. Raamattuhan ei jätä meitä jotenkin epäselvyyteen sen kanssa, että mikä on pyhän hengen työ. Jeesus itse sanoi näin, että kun hän, pyhä henki, tulee, niin hän näyttää maailmalle todeksi synnin, vanhurskauden ja tuomion.
Kun hän tulee, hän johdattaa teidät kaikkeen totuuteen. Hän on minut kirkastava. Eli pyhä henki Raamatun mukaan on totuuden henki. Hän on Jumalan sanan henki ja hän näyttää ihmiselle synnin. Hän näyttää missä kohtaa ja miten me olemme rikkoneet Jumalan tahtoa vastaan, Jumalan Raamatussa ilmoitettua tahtoa vastaan. Ja hän näyttää, että tämän takia me olemme menossa tuomiolle vanhuskan Jumalan edessä. Aivan. Ja sitten hän kirkastaa meille Kristuksen. Ja nyt jos sanotaan, että pyhänkin teki jotain muuta, niin se on sitten jotain muuta kuin kristinusko, koska kristillinen usko, niin tätä on se, mitä pyhä henki tekee. Hän näyttää synnin ja kirkastaa Kristuksen, kuinka hän on kuollut ristillä ja kantanut meidän syntimme. Niin eikä kerro siis, millä luokalla me olemme, eikä tee tällaisia temppuja, että ajettaisiin polkupyörällä ja tehtäisiin naurun alaiseksi. Siis nyt on kokoustilanteesta kysymys. Niin. Siis seurakunta on koolla. Tässä vielä sitten siis tuo pyhän hengen työ ja Kristuksen kirkastaminen niin on ihan oleellista. Näiden kautta mielestäni ei Kristus kirkastu, jos joku polkee polkupyörällä tai pyörii kuin hyrrä. Ja toisaalta sitten tuota nikoamissanaa en minä ainakaan löydä kyllä, en vanhasta enkä uudesta testamentista kuvaamassa ihmisen ja Jumalan välistä yhteyttä ja Jumalan läsnäoloa. Joo, ei tietenkään löydy. Kun tässä äskeisessä kohdassa vielä sanottiin, että pyhä henki on totuuden henki, niin on mielenkiintoista, kun viittaat noihin kokouksiin, että Paavalihan opettaa meille, että miten kannattaa kokoukset pitää, tai ainoastaan kannattava, miten ne tulee pitää. Hän sanoo esimerkiksi, seurakunnassa tahdon mieluummin puhua 5 sanaa ymmärryksellä opettaakseni muita kuin 10 000 sanaa kielillä. Veljet, älkää olko lapsia ymmärrykseltänne. Ja sitten hän sanoo, että jos käyttäydytään tai puhutaan niin, että kun ei-uskovat tulevat paikalle, niin eivätkö he sanoisi teidän olevan järjiltänne, niin silloin me ollaan annettu väärä kuva kokonaan kristillisestä uskosta. Meidän pitäisi kristillisessä seurakunnassa toimia ja puhua niin kuin Paavali sanoi, että Jumala ei ole epäjärjestyksen, vaan rauhan Jumala. Ja meidän tulisi julistaa Kristuksen sanaa, koska Jumala on totuuden Jumala, pyhä henki on totuuden henki, niin pyhä henki tämän sanan kautta, josta Raamattu sanoi, että usko tulee kuulemisesta. Kun mä kuulen Kristuksesta ja ymmärrän, mitä hän on tehnyt, niin syntyy aito raamatullinen usko, joka mullistaa ihmisen elämän. Se ei ole jokin tunnekokemus vain, se ei ole vain jokin semmoinen kokemus ylipäätään, vaan se on ennen kaikkea sitä, että sana tekee minusta syntisen ja minä turvaan Kristukseen. Ja sen takia Paavali sanoi, että kaikki tapahtukoon säädyllisesti ja järjestyksessä. Sen takia, että muuten ei voi ymmärtää ja kuulla Jumalan sanaa. Ja pyhä henkihän ei toimi irrallaan Jumalan sanasta. Ja mielenkiintoista on tietysti tuo, että Paavalilla, niin kuin tässäkin kohdassa, hän monessa kohtaa käyttää sanaa ymmärrämme. Eli siis asiat ovat ymmärrettävällä tavalla esitettävä niin, että seurakunta voi rakentua. Jos emme ymmärrä, niin milläs mä rakennan itseäni tai muita, jos en ymmärrä asioita. Mutta jatkamme tästä, nimittäin eräs tunnettu amerikkalainen karismaatikko kertoo, että kun hän tutki tätä asiaa, niin hän sai siihen ymmärrystä intialaisen mystikon opetuksesta. Ja hän soukkasi 3 kuukautta ja se kulminoitui sitten hänen kokemuksensa ja kertomansa mukaan siihen, että Jeesus ilmestyi hänelle fyysisesti ja puhui hänelle korvin kuultavalla äänellä. Uskotko ja onko mahdollista siis se, että tässä nyt puhuisi Jeesus tälle henkilölle? Ja sitten tämä linkitys tuohon intialaiseen, hindulaiseen mystiikkaan. Kuinka nämä sopivat yhteen?
Nyt siis, kun Jeesus puhuu, niin hän puhuu aina Jumalan sanan mukaan. Me olemme taas takaisin tässä perusongelmassa, että kun tämä pyhänkin on irrotettu Jumalan sanasta, niin ei ole enää mitään tapaa tietää, että onko se pyhä henki vai kenties paha henki vai onko se ihmisen oma henki vai mitä tässä tapahtuu, koska meillä ei ole sitä kriteeriä, meillä on sitä arviointiperustetta, joka on Jumalan sana. Nythän Paavali sitoo kaiken niin vahvasti Jumalan sanaa, että hän sanoo itsestään ja työtoveristaan, että ei yli sen, mitä kirjoitettu on. Jos Kristus puhuu, niin hän puhuu Jumalan sanan meille. Ja vain silloin minä voin tietää, että se oli Kristus, joka puhui, kun se oli sitä, mitä Raamattu sanoo hänen puhuvan meille. There's a new name written down in glory. Guess whose it is? There is a new name written down in glory. Guess whose it is? Well, it's mine. It is mine. It is mine. It is mine. It's mine. A man is born of a woman. Is only of a few days. That's why I was determined that I had to change my ways. You may doubt my word and refuse to hear my cry, but my witness is up in heaven and my record is on high. Yksi surullinen asia tässä mielestäni, todella surullinen, on se, että me elämme aikaa, joka korostaa tunnetta ja kokemuksia, halveksii järjenkäyttöä ja ei lue Raamattua. Ja se kaikki johtaa siihen, että kun Raamattu korostaa, älkää olko lapsia ymmärrykseltä, no ymmärtäkää, mikä on Jumalan tahto. Ymmärtäkää, mikä ei tuntekaa, vaan ymmärtäkää, mikä on Jumalan tahto. Ja että meidän tulee ahkerasti tutkia kirjoituksia, niin tämä menee ihan päälailleen ja me eksymme pois Jumalan tahdosta, kun me emme tutki kirjoituksia niiden kautta tule sidotuksi Kristukseen ja hänen tahtoonsa. No silloin tällainenkin, että vaikka viitataan hindulaiseen mystiikkaan, niin se menee jopa kristillisessä kentässä lävitse tänne. Se hyväksytään ja otetaan kritiikittä vastaan, koska se vastaa juuri näihin, mitä sä kuvasit, että kun vain korostetaan kokemuksellisuutta ja niin edelleen, niin mitä tahansa ollaan valmiita tekemään ja hyväksymään, vaikka lähde on aivan väärä, niin kuin tässäkin, hindulainen mystikko ja mystiikka. Ei sieltä Kristusta voi löytää. Ei tietenkään, ja tässä tapahtuu siis tämmöinen uskontojen sekaantuminen, joka on syvimmiltään antikristillistä. Sillä mikä on antikristillistä Raamatun mukaan on se, että kieltää sen, että Jeesus Kristus on tullut lihassa. Että Jeesus Kristus on Messias, joka vanhan testamentin ennustama ja uudessa testamentissa kerrotaan, kuinka hän tulee, elää, opettaa, kuolee ristillä ja nousee kuolleista. Ja hindulaisuus kieltää tämän Kristuksen ja islam kieltää sen ja buddhalaisuus kieltää sen. Ja nyt jos sä sekoitat näitä uskoja, niin sä joudut antikristilliseen, siis kristinuskon vastaiseen opetukseen ja uskoon. Sä et ole enää kristillisessä uskossa ollenkaan. Ja tämä on kaikkein vaarallisin asia näissä asioissa, että kun me luovumme Jumalan sanasta ja siitä Raamatun kuvaamasta Kristuksesta ja Raamatun kuvaamasta Pyhän Hengen työstä, niin me eksymme tämmöiseen antikristilliseen, kristinuskon vastaiseen uskontoon. Ja toiset sanovat sitä suoraan okkultismiksi. Ennen kuolemaansa David Wilkerson varoitti vakavasti tästä likoamisesta. Hän oli oman elämänsä vaiheessa, hän tutki asiaa ja hän sai vakavan varoituksen. Hän siis oli tutustumassa tähän asiaan. Hän kertoo itse näin, että henki puhui, mutta hänelle selvisi, että se ei ollutkaan pyhä henki, joka puhui näin. Mikä on kannanotto tällaiseen?
Niin, jälleen me menemme Jumalan sanaan, joka nämä asiat ratkaisee. Ja siellä meitä kehotetaan täyttymään hengellä ja samalla kehotetaan sitten, että runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana. Opettakaa, neuvokaa toinen toistanne kaikella viisaudella. Huomataan nyt, mitä tässä sanotaan, että meidän tulee runsaasti mielessämme miettiä ja opiskella ja mietiskellä Jumalan sanaa. Se on se, joka kirkastaa Jumalan tahdon ja muut puheet ja henget. Me jätämme oman niin kuin arvoonsa, koska ne eivät kirkasta Kristusta. Ne eivät sido meitä Jumalan sanaan. Ne eivät opeta meille, kuka Kristus todella on ja miten ihminen pelastuu. Päinvastoin ne eksyttävät meidät pois Kristuksen luota. Kyllä. No, Pasi Turunen kuvaa likoamista eräässä kriittisessä kirjoituksessaan ja lainaus alkaa. Likoaminen on rukousmenetelmä, metodi, joka on saanut mystiikan traditiosta vaikutteita. Se korostaa Jumalan yhteyden etsimistä kääntymällä omaan sisimpään. No, tuleeko meidän kääntyä omaan sisimpäämme? Ei, vaan meidän tulee kääntyä nimenomaan Jumalan sanan puoleen. Meidän ei tule mieltämme tyhjentää, vaan täyttää se Kristuksen sanalla. Näitä muita uskontoja oli jo Jeesuksen aikana, Paavalin aikana, Vanhan testamentin aikana, jossa pyrittiin näihin vahvoihin kokemuksiin, milloin viiltelemällä itseään, milloin tanssimalla ihan valtavasti tai kokemalla jotakin. Ja Vanha ja Uusi testamentti kauttaaltaan opettaa jotain aivan muuta, nimittäin, että Jumala on persona, joka puhuu ymmärrettävästi. Ja se sana kuullaan, Jumalan sana on selvä ja ymmärrettävä sana, joka kirkastaa meille Kristuksen. Ja siksi me tutkimme tätä Jumalan sanaa ja sitoudumme sen kautta Raamatun Kristukseen. No, nyt kun me olemme tässä sitten Jumalan sanasta ja vaikkakin lyhyesti, niin vakuuttuneita siitä, että siis tällainen likoaminen ja mystiikkaan perustuva mielen tyhjentäminen, niin se ei ole oikea tapa rukoilla. Niin meillä tulee silloin olla vastaus kysymykseen, että mitä on sitten terve ja raitis rukoileminen? Millaista on Kristuksen todellinen oikea raamatullinen kohtaaminen? Siis miten meidän tulisi rukoilla, ketä rukoilla ja mihin kiinnittää mielemme? Niin, tätä jo opetuslapset Jeesukselta kysyivät ja Jeesus antoi selvän ymmärrettävän vastauksen. Sanokaa näin, siis rukoilkaa näin ja Isä meidän, joka olet taivassa ja niin edespäin. Eli Jumala, kun on persoona, me olemme persoonia, niin minä puhun Jumalalle. Ja hän ymmärtää, Raamattu korostaa, että hän ymmärtää, mitä minä sanon. Eihän sitä tuommoista epämääräistä kokemusta ymmärrä kukaan, mitä se tarkoittaa, vaan Jumala ymmärtää sen, mitä minä puhun hänelle. Ja rukous on syntisen ihmisen puhetta Jumalalle, jonka on tehnyt mahdolliseksi se, niin kuin Jeesus sanoi, että rukoilemme Jeesuksen nimessä. Eli tulemme hänen ansioonsa, hänen työhönsä vedoten. Me syntiset emme voisi lähestyä Jumalaa ollenkaan suoraan, vaan Kristuksen kautta hänen ansionsa tähden me voidaan lähestyä ja puhua Jumalalle, niin kuin lapsi puhuu isälleen. Ja Jumalan sana vastaa meille siihen, että jos mä ajattelen, että mikä on parasta kristillistä niin kuin Jumalan kanssa seurustelua, niin mä sanoisin, että se on Jumalan edessä hiljentymistä rukoukseen, avoimen Raamatun äärellä, koska silloin Isä puhuu mulle Raamatusta ja minä puhun hänelle vastaukseksi rukouksessa. Ja kohtaammeko siinä myös Kristuksen? Nimenomaan, koska niin kuin se alussa totesimme, että Pyhä Henki kirkastaa Kristuksen, mutta hän kirkastaa silloin myös minun syntini, koska sitä kautta minä voin ymmärtää, että minä tarvitsen tätä Kristusta. Minä tarvitsen anteeksiantamusta. Ja silloin tulee maailman ihanimmaksi uutiseksi
että Jeesus Kristus on kuollut minun tähteen, mä saan kaikki synnit anteeksi, mä pääsen Jumalan yhteyteen armosta, uskon kautta, yksin Kristuksen tähden, on todella, todella surullista ja samalla myös järkyttävää, että 2000 vuotta sen jälkeen, kun Jeesus armossaan laskeutui tänne ja kuoli ristillä meidän puolestamme ja lähetti apostolit julistamaan tätä evankeliumia, edelleen kristillinen seurakunta eksyy aina pois Kristuksesta ja hänen työstään johonkin muuhun, johonkin mystiikkaan, johonkin kokemuksiin, johonkin. Miksi me emme pysy Kristuksessa? Minä vetoaisin jokaiseen uskovaan, tule takaisin Kristuksen tykö, tule hänen sanansa äärellä, avaa Raamattusi, sano Isä, sido minun omatuntoni tähän sanaan, sido minut siihen Kristukseen, joka tässä sanassa asuu ja puhuu, ja anna Pyhän Henkesi ohjata minut uudestaan uudestaan synnin tunnustukseen ja turvautumaan Jeesukseen. Se on turvallinen tie, ja silloin me pysymme Kristuksessa, pääsemme taivaaseen ja voimme myös palvella häntä tässä ajassa. Kun me eksymme pois Kristuksesta, me emme tiedä, kuinka pimeätä se on. Me emme tiedä, kuinka mahdottomiin asioihin me voimme joutua siellä. Kiitos Leif, tulit tähän ohjelmaan ja nyt tähän lopuksi pyydän, että johdat meidät vielä rukoukseen. Elävä Jumala, rakas Isä, kiitos, että lähetit poikasi tänne maailmaan, että Jeesus, sinä tulit ja kuolit ristillä meidän kaikkien puolesta. Sovitit syntimme, maksoit velkamme. Kiitos, että sinun nimessäsi ja sinun veressäsi saamme lähestyä Isää niin kuin lapset. Ja pyytää, varjele minut kaikelta pahalta. Varjele minut eksymykseltä ja sekaannukselta ja hämmennykseltä. Ja pidä minut Jumalan sanan tiellä. Olkoon sinun sanasi minun jalkaini lamppu. Valkeus minun teilläni, joka johdattaa minut yhä uudestaan Kristuksen luokse. Pyhä Henki, paljasta meille meidän syntimme ja johdata meidät turvautumaan Kristukseen ja hänen työhönsä. Amen. Amen. Deep, deep river, my home is over Jordan. Oh, deep, deep river, Lord, I want to cross over. You wanna go to that gospel feast, to that promised land where all is peace.